No niin, nyt katsotaan, pystyykö Hartonen pisämään tuo kärkipaikka. Häntä ei muuten oikein ollenkaan laitettu pinteeseen tänä viikonloppuna. Hartonen sisällä, Hakala ulkona. Nyt se on Hakala, mutta lähtee hyvin siitä, lähden haastamaan vaan. Ja luukku kiinni, Hakala laittaa. Vedä sinne vaan, niin ei kukaan livahda sieltä. Ja Hakala sen pitää. Hyvin pitää sieltä. Ja nuorukainen himutti koko ajan sinne sisäänpäin, niin sinne ei pystynyt enää. Pakko oli nostaa. Oi, nyt oli hienosti. Oli Ja sieltä tulee, ja ovi auki mulle, kun molemmat. Takataskussa on, mutta nyt katsotaan, nyt on saanut Hartonen hyvän Mäges Begets, Kotkas Silvertonen simulaattorissa, ja Hartonen kärkeen näyttää, että näin nämä vedetään rytmillä. Näin nämä vedetään rytmillä. Hakala katsoo, lähteekö hyökkäämään. Antaa pienen siihen ilmoituksen, että poika täältä tullaan, Jesse. Kohta on tilanne päällä, Jesse tietää. Hartonen katsoo, vetääkö luukkua vähän kiinni, ei päästä Hakalaa enää livahtamaan. Katsotaan tärkeää. No Hakala syötetään sinne Ahtiaiselle ja Hartonen kiittää. Tämä kierros oli tärkeä. Hakala lähtee kilpailupaan. Meinaa vetää pihalle siellä. Lähti kirjoittamaan. Hyvin hoidettu. Ja on muuten Hartoselta ilmiömäinen kierros ohi siitä. Ja komea kierros. Otti parin auton mitan siihen eroa kuin kaverit. Ja sieltä lähdetään taas haastamaan. Wahlström Mikkolaa. Ja siellä ympäri mennään ja näin yhteen tullaan. Korhonen Hakala välistä kamppailua tarkkaillaan tuolla, joka tulee tuonne varikon pää eteen juuri nyt. Siellä mennään sijoista 3 ja 4. Kyllä, ja Vili Hakala tottunut olemaan palkintapalha Korhoselta. Katsoin äsken reiskeellistä statseja. Nyt lähti haastamaan. Palkintapalleja ei ole hirveästi nähty, mutta onko se niin, ettei nähdä vieläkään palkintapalleja? No nyt Korhonen vastaa Hakalalle. Tuleeko sinne sisään, yrittää tulla hiipiä, mutta Hakala vetää lukko kiinni, mutta Korhonen väkisin sinne sisään. Nyt oli hurja yritys. Kuumaa taistelua, Hartonen lähtee tästä, kun minuutti on aikaa. Hetkinen, nyt katsotaan, missä on Ahtiainen. Onko Ahtiaisen auto jäänyt nyt sitten jonnekin? Vili Hakala tosiaan siellä kakkosena, ja nyt meni täysin ohi, kun katsottiin tuossa noin, niin mihin on Ahtiainen jäänyt. Voi Turkasen turaus. No, sitä se reisinki on sitten pahimmillaan, ja nyt katsotaan. Viimeisiä kierroksia taistellaan, siellä taistelee keskivaiheella. Auto kaksikko, kun käännetään jälleen maali viivalle, niin ja Ahtiaisen tullaan. Auto on parkkeerattuna tuolla. Varikon ulos tulossa, sinne on Ahtiaisen auto jäänyt tuolla. Eteen ja Hartonen lähtee viimeiselle kierrokselle, Hakala on kakkosella. Ei kai tässä Hartoselle nyt jotain viimeisten kierrosten sählinkiä tulee. Seurataan tämä kierros nyt loppuun, joka puolella rataa on vähän tapahtuma. Hartonen lähtee sinne ohittavaa kierroksella ohittamaan, mutta hän ei näe tätä tilannetta ja on vetämässä melkein luukkua kiinni siellä. Hartonen tulee väkisin sieltä ohi ja taistelee siellä kierroksella ohitettavia kanssa ja pääsi kuin pääsikin. Aika riskillä tulee jopa. Herra jesta, siinä sydämen ohi. Talvan Racing ja isä ja äiskä varmaan pieni sydämen tykytykset siellä ja Hartonen tulee kuin tuleekin, viimeinen oikea siihen. Hartonen lähetti vanhemmille terveisiä, käskö sanoa, että hei, mä tiedän mitä mä teen. Näin, hän tuli voittajien joukkoon kotiradallaan, Hakala toiseksi. Reko Korhonen hienosti palkinto pallille. Jesse, mikä fiilis tällä hetkellä? Hyvä. Ei tuota, kerro vähän kisat. Kotirata, mä sanoin, että sä oot varmaan 1000 kierroksia ajanut. Onko tää hyvin hallus? Joo. Ei, onko tää vähän niinku kuskin rata? Mikä on pahin kohta tai mikä on sellainen, niinku, että sä tiedät, että kaverit vähän niinku hyytyy? Kolmas ja nelos, mutta no niin, sieltä tuli, että kolmosen ja nelosmutkaa pitää sitten muiden petrata, jos haluaa sut voittaa, niinkö? Joo. Hei, annetaan Jesselle vielä raikua, että apua oli hieno, otti kotirata herruuden itselle. Tyylikkään.